No niin, sitten kun ollaan saatu se tekstisisältö sinne kuntoon, niin käydään läpi pikkusen puhelimella kuvan muokkausta. Ensimmäisenä mä pyytäisin teitä lataamaan tämmöisen ohjelman kuin Snapseed ja sieltä sitten avaamaan sen kuvan, minkä te haluatte teidän julkaisun yhteyteen laittaa. Täältä Snapseedistä löytyy työkalut täältä keskeltä alhaalta. Aukaistaan työkalut kohta ja sitten mennään tämän työkalujen ensimmäisenä löytyvään kuvan säätökohtaan. Täältä löytyy sitten vasemmasta alakulmasta tämmöiset säätöpalkit. Ja säätöpalkkia painamalla näkyy kaikki, mitä sä pystyt täällä muokkaamaan. Muokataan ensin tuota kirkkautta. Ja mulla on tapana, että mä säädän 5 asteen välein ihan sen takia, ettei tule liian suurta muutosta kerralla. Ja kirkkaudessa niin kannattaa katsoa, ettei tule tämmöistä ylivalottunutta kuvaa. Tai sitten, ettei se kuva mene liian tummaksi. Ja mulla on tämmönen aika hyvällä valolla oleva kuva, niin mä nostan ihan pikkusen vaan tonne +10 mun kirkkautta. No sitten mennään takaisin tonne säätöön ja sieltä laitetaan kontrastia. Kontrastia kun lisätään, niin se syventää pikkusen noita sun mustia tänne plussalle päin mentäis. Mutta se myös samalla nostaa värejä ja tekee tämmösen aika rumankin efektin täällä +100 kohdilla. Mutta sitten taas kun mennään tuonne miinuksen puolelle, niin se haalistaa sun värejä ja tekee vähän tämmöstä flättiä kuvaa niin sanotusti. Eli tää on tosi sumunen ja usvanen tää kuva. Mä haluan tähän pikkusen enemmän syvää kontrastia, koska mä tiedän, että toi kamera oikeastikin vähän tummempi, mitä se tähän kuvaan on tullut. Niin mä laitan tuolta +15. Sitten mennään takaisin. Ja kylläisyys. Monesti nämä kuvat on tosi haaleita tai hailakkoja, kun otetaan puhelimella. Niin mä yleensä aina pikkusen lisään. Tässä kohtaa mä laitan +20. Ja niin kuin huomaatte, niin toi lattian väri nostaa tuota pikkusen itteensä ja tuo sellaista mukavaa syvyyttä tähän kuvaan. Ilmapiiriasetus on semmoinen, että siihen mä en koskisi. Tästä te näette, mitä se tekee tälle kuvalle. Mä en osaa edes kertoa teille, mikä tää juttu on, mutta se ei kyllä näytä hyvältä. Joten älkää koskeko siihen. Sitten mennään tuonne valokohtiin, ja näillä valokohdilla sä pystyt nostamaan, niin kuin tässä mun kuvassa esimerkiksi näette, tuolla oikeassa yläkulmassa löytyy tää tämmönen valon lähde, niin se ylivalottuu tuolla, kun me pistetään ihan +100. Tässä taas sitten toistapäin mentäis näette, että se tummentaa sitä valon lähdettä tuolla yläkulmassa. Ja mulla se on aika hyvä, niin mä en tee tälle nyt mitään. Tähän voi laittaa ehkä vähän miinusta, jos haluaa, mutta mun mielestä tämä on aika hyvä tällaisena. No sitten taas tullaan variokohtiin, eli sitten puhutaan näistä tummista sävyistä. Ja kun mennään tänne plussalle, niin te näette, niin toi mun kamera menee aika tunnistettamattomaksi tossa. Joten toi miinus ei nyt ole ainakaan oikein hyvä, eikä kyllä tää plussakaan tähän kohtaan. Jos sä haluut, niin tällä varjokohdilla pystyy sieltä mustista esimerkiksi nostamaan yksityiskohtia, kun menee tänne plussan puolelle. Mä ehkä ihan inasen haluan tätä tummemmaksi, se tuo mun mielestä semmoisen laadukkaan fiiliksen tähän kuvaan. Ja niin kuin näette, niin nyt tähän tuli pikkusen lisää syvyyttä, jälleen kerran kun laitettiin tuonne varjokohtiin tuota -10. No sitten on lämpö. Tää toimii ihan samalla lailla niin kuin yleensäkin sääolosuhteet, eli miinukselle kun mennään, niin kuvasta tulee sinisempi ja kylmempi. Ja kun mennään tänne plussan puolelle, niin siitä tulee keltaisempi ja lämpöisempi. Ja kun toi mun lattia tuolla taustalla, niin se on tommonen kellertävä, niin mä haluan pikkusen vielä korostaa sitä, niin mä laitan sinne +20.
tai itse asiassa otetaan vähän alaspäin, plus 10 on semmoinen. Tuossa te näette, että liian suuret, nopeasti tehdyt jutut, niin helposti tulee sellainen ylimuokattu kuva, ja sitä ei kyllä haluta hakea. No nyt täältä kun painatte, niin te näette sitten kaikki nämä teidän muutokset. Ja tosiaan tässä ei ole yksi ainoita säätöjä, se on ihan silmästä kiinni ja siitä, että minkälaista kuvaa te lähdette hakemaan, mutta tekemällä oppii kaikista parhaiten ja sitten se silmä siinä mukana kehittyy. Ja sitten painetaan tuolta oikeasta alakulmasta niin sanottua check-merkkiä ja palataan takaisin tähän näyttöön. No nyt sitten painetaan taas työkaluja ja mennään yksityiskohdat kohtaan. Ja täällä te näette sitten taas, kun laitetaan työkalut auki, että tämä on tämmöinen rakennekohta, niin tämä on mun mielestä ehdottomasti kielletty. Tämä taas en osaa sanoa, mitä tämä tekee, mutta -100 näette selkeän eron. Mä en osaa sanoa, mikä tämä on, mutta tulee todella, todella ylimuokatun näköinen kuva, ja sitä me ei haluta. Kyllä me halutaan pitää kuva sen näköisenä, että se on aito tilanne eikä semmoinen, että olisi kauhean ylimuokattu, koska se luo myös tietyn mielikuvan teidän tuotteesta, vaikka jos te otatte tuotekuvia. Joten tähän ei kosketa, jätetään se nollalle. Mutta sitten täällä on terävöintikohta, ja tähän on semmoinen itsellä semmoinen perushyväksi todettu, että jos teillä on tämmöinen laajempi kuva, niin plus 20 on aika hyvä. Et jos laitatte terävöintiä vielä suuremmalle, niin olkaa varovaisia sen asian kanssa, koska sitten voi tulla helposti pikselöitynyt kuva. Ja tästä sitten painetaan taas jälleen kerran check-nappulaa ja sitten mennään vielä viimeiseksi rajaamaan tämä kuva. Täällä teille tulee alakulmassa tämmöinen rajaus, mahdollisuus, erilaisia kokoja, kuvakokoja. Ja jos puhutaan vaikka Instagramista, niin Instagramin maksimikoko pystyyn kuvattaessa on toi 5:4, mitä mä tässä nytkin käytän. Ja tässä on hyvä katsoa, te näette, että se tuo vaalea osa, mikä jää tuon ruudukon ulkopuolelle, niin se on sitä osaa, mitä te leikkaatte siitä kuvasta pois. Ja toi ruudukko auttaa asettelemaan sen tässä tapauksessa mun kameran keskelle tätä kuvaa, niin kuin mä sen siihen haluankin. Ja sitten kun painetaan tuosta alhaalta checkiä, niin tässä olisi meidän lopullinen tulos. Ja sitten oikeastaan enää tallennus, eli alakulmasta vie, ja muista aina tallentaa kopio. Sen takia kopio, että sulla on myös se alkuperäinen kuva tallessa sen jälkeen. Eli jos tulee semmoinen fiilis, että se kuva onkin huonosti muokattu tai siellä on jotain virheitä, niin sitten sä pystyt aina aloittamaan sen alusta ilman, että sä oot pilannut sen sun kuvan, joka oli hyvä. Ja sitten tuolta tallennetaan kopio, näkyy, että tallennus on onnistunut, ja tämän jälkeen se löytyy sieltä sun kameran galleriasta. Tästä nyt vielä näette sitten vierekkäin nämä kuvat. Tuosta on alkuperäinen, hiukan hailakampi, ja sitten tämä muokattu, niin siihen on nostettu vähän sävyjä ja luotu lisää syvyyttä näillä muokkauskeinoilla. Siinä oli oikeastaan mun vinkit julkaisun luomiseen, jolla pystyy tekemään perushyvää työtä, kunhan vaan muistaa toistaa sitä säännöllisesti, sitä tekemistä siellä somessa. Ei muuta kuin julkaisujen tekoon.